Tervetuloa siis mukaan ja tervetuloa myös Maarit. Moikka, mitä kuuluu? Kiitos. Hyvää kuuluu. Mitäs? Ollaan lomalla näin kauniilla päivänä. Juuri näin. Ja kiva nähdä sinua ja jotenkin mennään niin kuin heti asiaan siinä mielessä, että mä muistan, kun mulla on yhteistä työuraa sun kanssa ja oot toiminut monessakin mielessä opettajana ja esikuvana ja esimerkkinä, niin jotenkin semmoinen niin kuin ajatus heti alkuun, että tavallaan sä olit niin kuin aina sellainen ihminen ja varmasti olet edelleen jo, jolta on niin kuin helppo kysyä mitä tahansa aihetta liippaavia kysymyksiä, joten tosi kiva, että me voidaan nyt oikein niin kuin 90 minuuttia keskittyä kaikkein kivoihin kysymyksiin. Joo, mä oon aina sanonut, että multa saa kysyä mitä tahansa, mutta mä en aina mitään takuita vastauksista eikä niiden oikeellisuudesta. Ja se pätee myöskin tähän seuraavaan settiin. Just näin. Tämä on erittäin hyvä ohje, Nuora, meille kaikille. Ja nyt mennään asiaan sillä tavalla, että sanon teille vielä kerran tervetuloa. Ja lyhyt intro siitä, että miksi olemme täällä tänään. Me ollaan paljon puhuttu tästä hiljaisesta tiedosta. Me ollaan mietitty tapoja sen välittämiseen ja sen esittämiseen. Näissä meidän niin kuin hiljaista tietoa sanomaa kirjastossa tilaisuuksista oikeastaan se ajatus on se, että me päästäisiin rauhassa keskustelemaan tietyistä teemoista, jotka liittyy tiettyjen työntekijöiden uraan. Ja jotenkin itsellä tuntuu siltä, että välttämättä niitä paikkoja tällaisen tiedon välittämiseen ei siinä arjessa ehkä. Ja ajateltiin myös niin kuin osaamisen kehittämisen näkökulmasta, että olisi tosi tärkeää ja hieno saada näitä ajatuksia jollain tavalla talteen. Ja tosiaan tässä meidän sarjassa, joka nyt on saanut ensimmäisen osan tai saa ensimmäisen osansa tässä kohta, niin kiinnitetään nyt pitkäaikaisen kokoamapäällikön ja pitkäaikaisen Tampereen kaupunkikirjaston työntekijän Maarit Helenin ajatuksiin kirjastotyöstä ja niin kuin Maaritin oppeihin siitä, että mitä kirjastouralla on tullut monissa käänteissä vastaan. Ja käydään niin kuin tämmöisellä rennolla ja jutustelevalla otteella läpi Maaritin erilaisia työuran vaiheita. Ja toivon, että pystytte tuolla chatissa kommentoimaan ja keskustelemaan. Eli jos teillä on kysyttävää kommentteja, niin laittakaa rohkeasti chattiin viestiä. Pystytään nostamaan niitä esille tässä sitten tilaisuuden kuluessa. Mun nimi on siis Jarkko Rikkilä ja toimin nyt sitten tämän tilaisuuden haastattelijana. Ja on tosi iloinen siitä, että tällainen mahdollisuus on tässä käsillä. Meillä on 7 teemaa tässä, mitä me keskustellaan Maaritin kanssa, ja tämmöinen löyhä runko on tässä yhdessä työstetty ja Maaritin kanssa mietitty. Ja tässä puhutaan Tampere-tietämyksestä, Pirkanmaan paikallistietämyksestä, me puhutaan kirjaston hoitajuuden muutoksesta. Me puhutaan myös kirjastoalan arvostuksesta ja palkkauksesta, joka on tietysti ajankohtainenkin kysymys. Me puhutaan uusista kirjastoista, kirjastojen uusimisista ja ehkä tämmöisistä tilahankkeisiin liittyvistä asioista. Me puhutaan myös joukkuepelaamisesta ja AY-johtamisesta. Ja sen jälkeen me tietysti puhutaan kokoelmista, eli ei ole yhtään kirjastoalan koulutustilaisuutta ilman puhetta kokoelmista. Ja lopussa vielä pyritään puhumaan myös hieman tulevaisuudesta, eli niistä asioista, millä tavalla kirjasto elää ajassa. Ja katsotaan, ehditäänkö me loppuun ottamaan pieni tämmöinen assosiaatioharjoitekin Maaritin kanssa, että mitä tietyt lyhyet kysymykset, minkälaisia ajatuksia ne meidän tämän kerran vierassa sitten herättää. Maarit aloitti siis Tampereen kaupunkikirjastossa harjoittelijana vuonna 1979. Täytyy oikein luntata tästä, että mikä se vuosi oli, mutta se oli 1979. Ja olet työskennellyt sitten työurasi aikana
lähikirjastoissa, käsikirjastossa, maakunta, osastolla, kirjastoautossa ja viimeisimpänä tietysti kokoamapalveluissa, koko kirjaston kokoelmista vastaavana kokoamapäällikkönä ja varmasti aika vahvasti niin kuin ihmisten muistot tai ajatukset sinusta ja sun työurasta yhdistyvät niin kuin tähän positioon. Varmasti se toinen vahva mielikuva, mikä on niin kuin sun työurasta, liittyy tähän ammattiyhdistystoimintaan ja varmasti niin kuin tähän Akavan erityisalojen luottamustehtäviin ja puheenjohtajana toimimiseen. Mutta tänään käydään näitä asioita läpi. Ja Maarit pääsee kertomaan vastauksiaan näihin. Ja kuten tuossa alussa todettiin, niin tuota rennolla keskustelevalla otteella ja tota, mitä täällä kuulettekin, niin tuota, se on varmasti tulee olemaan mielenkiintoista. Mennään ensimmäiseen teemaan tässä meidän haastattelussa. Ja kulkee sellaisella työnimellä Tampereen tietäjä tietää. Ja mä otan tästä muutaman kuvan alkuun, koska mulla oli semmoinen loistava tilaisuus, että mä sain Maaritin leikekansiot tutustuttavakseni. Ja tuota, mä vietin monta iltaa ja melkein monta yötä näiden loistavien leikekansioiden kanssa. Ja otetaan tästä muutama poiminta tästä Tampere-tietoudesta. Sellainen, mikä mielikuvalle jäi näistä leikekansioista ja sun työurasta on se, että sulla on aika vahva tällainen niin kuin Tampere- ja Pirkanmaa-tietous. Ja tällainenkin uutinen, onko tämä nyt sitten Kauppalehti, KL vai jokin muu? Kansanlehti. Tampereella ilmestynyt sanomalehti. Kansanlehti, sehän se on. Ja heti tunnustan tietämättömyyteni tässäkin tuota suhteessa. Kansanlehti kirjoitti näin 82 vuonna, että Tampereella tapahtuvat romaanit on kartoitettu. Ja tässä tosiaan kuvatekstissä lukee Tuija Heikkilä ja Maarit Helen ovat kartoittaneet Tampereella tapahtuvat romaanit. Tässä vaiheessa näitä oli ainakin 89 kappaletta, niitä varmasti tuli sitten myöhemminkin lisää. Sitten toinen juttu, mikä löytyy, tämäkin on mielenkiintoinen lehti, tämä A-lisä. Mikäs tämä muuten on? Joo, aamulehden, se oli niin kuin moron. Tämän Aamulehden lisälehden edeltäjä. Joo, just näin. Eli moron edeltäjässä. 85 vuonna ollut tämmöinen juttu, kun Tampereen tietäjän finaali televisiossa. Mulla niin kuin herätti tosi paljon mielenkiintoa tämä Tampereen tietäjän finaali televisiossa. Että mahtava konsepti. Ja täällä on Maarit ja Alli, Helen ja Kyllikki Helenius mittelevät ensi viikon keskiviikkona televisiossa Tampereen tietäjän tittelistä. Aika jännä konsepti ja jotenkin aivan uskomattoman mahtavaa juttu. Ja Tampereen tietäjä, tämä myös kolmas kuva tähän liittyen, niin tietysti Tammerkoski-lehdistä on tehty erilaisia hakemistoja ja luotteluja. Jotenkin tuntuu, että aika monessa olet ollut Maarit myös niin kuin tämän Tammeren Koski-lehden kartuttamisessa ja tavallaan erilaisten hakemistojen luomisessa. Ja Tampere-seurassa olet ollut aktiivisena ja muutenkin tämä Tampere ja Pirkanmaa tietous jotenkin heijastuu tästä leikekansiokokoelmista, joihin sain tutustua. Mutta kerro tähän alkuun hiukan siitä, että mitä niin kuin tämä tamperelaisuus merkitsee sulle? No, ehkä se kaikkein lyhyimmin ja ytimekkäimmin sanottuna yhdellä sanalla on, se merkitsee mulle kotia. Tämä on mun kotipaikkani. Ja mä koen, että mun juuret on aika syvällä Tampereen mullassa. Ja siitä johtuen varmaan siitä, että mun on molemmat vanhempani syntyneet Tampereella. Ja äidin suku, eli Tampereen Tohlopin Kohmassa jo ennen kuin kaupunkia perustettiinkaan. Että kyllä mä niin koen olevani todellakin peritamperelainen. Ja ehkä sitten tämä kiinnostus tähän paikallisuuteen ja tämän oman alueen historiaan niin on ollut se, että
joka sitten on johdattanut näihin kaikennäköisiin näihin äsken edellä esiin ottamisiin asioihin. Kyllä. Miten jos ajattelet Tampereen niin kuin kirjastokaupunkina, niin minkälainen kirjastokaupunki Tampere on? No, jos nyt puhun ihan viime vuosien kokemuksesta tai vuosikymmenten kokemuksesta, niin mun mielestäni niin Tampere on todella hyvä kirjastokaupunki. Ajattelen siis sitä, että kaupungissa arvostetaan kirjastoa, mahdollistetaan sen toiminta. Meillä on, vaikka nyt aina pitää tietysti valittaa, että meillä ei ole rahaa, mutta että meillä on suhteellisen hyvät varat on kaupunki meille antanut toimintaan. Ja sitten se näkyy myöskin siinä, että kuinka kaupunki on panostanut näiden meidän eri yksiköiden kunnostuksiin ja uusien kirjastojen rakentamiseen, että kaikessa tämmöisessä se näkyy. Että ja ehkä se pohjautuu siitä, että kun Tamperehän on perinteisesti ollut hyvin pitkästi ajateltu, niin se on ollut myöskin kirjallisuuskaupunki. Tampereella on ollut varmastikin asukaslukuun nähden huomattavasti enemmän tunnettuja kirjailijoita kuin missään muualla Suomessa, jos ei nyt Helsinkiä oteta ehkä huomioon, mutta että pääkaupungin ulkopuolella. Että Tampere on ollut siis kirjallisesti vahva kaupunki, jos sanotaan 1940-luvulta lähtien. Että niinpä. Eli edellytykset myös loistelijalle kirjaston tulevaisuudelle ovat olleet tietysti niin kuin sisältöjen tuottajien toimesta. Kyllä. Sitten jos vielä syvennytään niin kuin siihen Tampereen kaupunginkirjaston merkitykseen, niin kuvailepa hieman, että minkälainen merkitys Tampereen kaupunginkirjastolla on ollut sinulle. No, totta kai se nyt viime vuosina on ollut se, josta se leipä on tullut. Eli se on tietysti ollut se työpaikka ja se työ, joka on ollut kivaa työtä. Ja sitten siellä tietysti ennen kaikkea se työyhteisö on ollut merkittävä tärkeässä roolissa. Mutta siis kyllä kirjasto on ollut oikeastaan, voi sanoa, että aina mulle osa mun elämääni. Mä asuin lapsena, tai meidän perhe asui Koivistonkylässä ja kirjasto oli siitä, ei tainnut olla 100 metriä. Koivistonkylän sivukirjasto, silloinen sivukirjasto oli siinä. Ja siellä mä todellakin kävin pienestä pitäen ja kannoin sitten Pepe Pitkätossuja ja Nikken Askalia ja mitä kaikkea nyt sitten olikaan kotiin luettavaksi, muille luettavaksi, kun mä itse vielä silloin lukien osannut. Oliko se siinä vaiheessa, noit niitä aineistoja kotiin, niin oliko se jotenkin semmoista niin kuin sisäsyntyistä vai kannustettiinko sua kirjaston aktiiviseksi käyttäjäksi lapsena? Kyllä, mä isän kanssa käytiin varmaan ensimmäiset kerrat, että meillä on todellakin kotona luettiin aina paljon, tai olevat vanhempani lukija, mulle luettiin. Tätä kautta se on tullut. Että en mä osaisi kuvitella elämää ilman kirjastoa. Kyllä. Eli siellä on siemen jo kylvetty hyvin nuoressa vaiheessa. Mennään sitten hei tähän Tampereen tietäjäkonseptiin, kun se oli mulle niin kuin, monet oli uusia näissä leikekansioissa, mutta tämä oli niin kuin jotenkin herätti niin kuin mielenkiintoinen, mikä tämä on tämä Tampereen tietäjäkonsepti ja miksi sitä ei enää ole? Mut kerro lyhyesti, mistä tässä oli kyse? No siis, sitä järjestettiin mun mielestä niin sanotaan 2-3 vuotta ja se oli siis nimenomaan Aamulehden järjestämä tämmöinen tietokilpailu. Tampereesta, tamperelaisuudesta, kaikennäköisestä kyselyä. Kyseltiin kaikkea mahdollista Tampereen liittyviä asioita, niin historiaa kuin silloista nykypäivää, ihmisiä ja niihin liittyviä kysymyksiä. Ja se oli siis sellainen kilpailu, että no se, ne alkuerät käytiin kirjallisesti, eli Aamulehden siitä lehtiliikkeestä aina kerran viikossa näkyi kysymykset ja niihin sitten kirjallisesti vastattiin. Ja sitä mukaan, kun vastasi väärin, niin tipahti pois. Että, ja sehän oli siis kirjastonhoitajalle hirveän helppoa. Kyllähän mä töistä löysin helposti kaikki vastaukset kaikkiin niihin kysymyksiin melkein, että mitä oli. Että se oli niin kuin, siinä mielessä ihan hauskaa harjoitusta vaan. Että sitten oli eri asia sitten kuin tämä loppukilpailu, joka todellakin sitten paikallis-TV:ssä televisioitiin. Että mitenkä sitten
siinä, kun siinä ei sitten enää voisikaan käyttää apuneuvoja. Täytyykin pärjätä sitten niin kuin omalla tietämyksellä. Kyllä, tuolla tulikin loistava idea chattiin, että olisiko vähän hitti yleisötapahtuma Metsoon tämä Tampereen tietäjä. Näin. Siitä Metson Sagelle hyvää sisältöä. Onpa mielenkiintoista. Ja tiedätkö, mitä sitä sai palkinnoksi? Sitten voittaisi. No, se sai keskustoreissa sen mukulakiven. Oliko se siis niin kuin, millä tavalla tämä mukulakivi nyt sitten erottautui muista mukulakivistä? No se oli keskustorilta, en tiedä mistä ne aamulehti sen kaivoi sieltä, mutta se oli keskustorin mukulakivi, että oli joku laatta kiinnitetty. Kyllä, mutta mikä se parempi ja rouheempi muisto merkki kävelykadulle kuin oma mukulakivi? Saiko siihen oman käden jälkensä tai jonkun varpaan muotokuvan vai oliko se pelkkä mukulakivi? No joo, mutta että siis mä en voittanut siitä, että mä tulin vaan kakkoseksi. Kyllä, mutta erittäin jännä konsepti. Kiitos tästäkin tietouden välittämisestä. Mut miten yleisesti kuvaisit sitten tämmöisen niin kuin paikallistiedon keräämisen ja välittämisen merkitystä niin kuin kirjastojen näkökulmasta? Eli minkälainen merkitystä tehtävä meillä on kerätä tämmöistä niin kuin paikallistietoa ja välittää sitä asiakkaille? No siis Tampereella työskenteleville ja Metsossa työskenteleville ei varmaan ole mikään yllätys, että Pirkanmaan kokoelma on ollut minulle rakas kaikki nämä vuosikymmenet, eli olen pitänyt erittäin tärkeänä sitä, että me kerätään sitä omaa paikallista tai alueellista aineistoa. Ja ajattelen sitä, että me myöskin, että kirjastolla tavallaan niin kuin mun mielestäni päänä, niin, että sillä on melkein velvollisuus kerätä se aineisto ja myöskin antaa se asiakkaille käytettäväksi, koska kukaan muuhan ei tämmöistä kerää. Museot kerää museoaineistoa ja arkistoi kaiken muun paperitavaran, mutta että takanykyään digitaalisenkin tietysti, mutta että kirjasto on se ainoa, joka niin kuin vastaa tavallaan tästä painetun historian säilyttämisestä ja keräämisestä. Ja mä oon jotenkin näillä vuosien saatossa ihmetellyt monesti sitä, että minkä takia meillä, siis voi sanoa, että tulee laajemminkin Suomessa, niin meillä jotenkin väheksytään näitä kotiseutukokoelmia tai paikalliskokoelmia. Muistan, kun kävin Tanskassa Helsingörin kirjastossa ja se oli lastenosastolla, kuinka upeasti se lastenosastolla oli. Tavallaan otettu se oma alue ja sen historia sinne mukaan. Siellä oli tämä telakkateollisuus ja satama, mikä siellä oli paikallisesti merkittävä, niin nostettu siellä jopa lastenosastolla niin kuin näkyvään asemaan ja ajattelin, että miksi meillä ei tehdä näin, että miksi me vain niin kuin haudataan jonnekin nurkkaan ja sitten todetaan, että no on meillä täällä tämmöinenkin, jos tästä joku olisi kiinnostunut. Ja kun tietää sitten taas käytännössä, että kuinka meilläkin niin tutkijat ja kirjailijat, kuinka paljon ne käyttää sitä kokoelmaa, että se ei ole mikään turha kokoelma. Äärimmäisen kiintoinen havainto, tämä kulttuuriperinnön säilyttäminen ja erityisesti paikallistietoon ja sen nostamiseen esille sisältönä erilaisin tavoin. Mistä luulet, että se johtuu, että olemme takamatkalla tanskalaisia tässä? Jaa, eikä ei me olla vaan tanskalaisia, kyllä mä oon nähnyt näitä upeita kotiseutukokoelmia tai paikalliskokoelmia muuallakin maailmassa. En tiedä. Mä oon sitä miettinyt, että mistä se johtuu, että näin on. Että kyllä. Miksi me emme arvoista omaa menneisyyttämme? Siinäpä sellainen pähkinä purtavaksi sinne mietintämyssyyn. Mennään seuraavaan teemaan, joka kulkee nimellä kirjaston hoitaja tekee tietotyötä. Ja otetaan tähänkin muutama klippi tuolta hienoista leikekansioista. Ja tässä nyt menee lehden nimi oikein, koska se on Demari. Ja 16. päivä marraskuuta 2000
kai tämä pitää paikansa. Varmasti on 2000 vuoden artikkeli. Niin silloinkin on puhuttu tästä, tässä ingressissä lukee, se vähän huonosti tuossa näkyy teille, mutta täällä on, kirjoitetaan näin, että suurelle yleisölle kirjastonhoitaja on se täti, joka lainaa kirjat ja ottaa palautukset vastaan. Näin ei kuitenkaan ole isoissa kirjastoissa kirjastonhoitaja, ei näissä tehtävissä edes käytetä, sanotaan täällä. Mutta kirjastotyön tietotyöstä, kirjastohoitajauden tietotyöstä ja yleissivistyksestä ja kielitaidosta on puhuttu oikeastaan läpi vuosikymmenten. Tämä oikeastaan introna tähän keskusteluaiheeseen, eli mennään nyt tähän niin kuin kirjastotyöhön ja kirjastotyön muuttumiseen vuosien saatossa. Miten niin yleisesti näet, että miten kirjastotyö on aikojen saatossa muuttunut? No, jos mä ajattelen sitä, että ihan sitä kirjaston perustyötä, perustehtävää, niin en mä näe, että se on muuttunut miksikään. Me ollaan edelleenkin olemassa ja toimitaan asiakkaiden hyväksi, jotta asiakkaat saisi haluamansa aineistoa, käyttää ne sitten oppimiseen, tiedonhakuun, viihtymiseen, mihin tahansa. Me ollaan se taho ja se on se meidän tehtävä. Ja se ei ole muuttunut miskään, mutta se mikä on muuttunut, niin on tietysti nämä välineet, keinot, no aineistotkin on muuttunut paljon ja todellakin se työnteon, no ei nyt ehkä malli tai rooli oikein sana, mutta siis se tekniikka siellä. Silloin kun mä aloitin, niin ei meillä ollut tietokonetta. Kyllä mä näin yliopistolla semmoisen, että ai tämmöinen on tietokone, se oli sellainen iso huone, missä se masiina majaili siellä. Mutta. Ja kyllä se jotain sillä piti tehdäkin opinnoissa, mutta tätä hyvin vähäiseksi se jäi. Se kesti vuosia ennen kuin se tuli sitten kirjastoista. Kaikki siirtyikin sinne, eikä ollut enää kortistoja. Eli tavallaan se kova on sama sama. Jokin verran tämmöistä kaikua täältä jostakin, mutta ei anneta sen häiritä. Mut kova ydin on siis pysynyt samana, mutta oikeastaan se, niin kun se pinta tai työkalut ovat muuttuneet siinä niin päällä. Niin, näin mä sen koen, että keinot tehdä töitä on muuttunut. Kyllä. Miten sitten kirjastotyöhön ja osaamiseen liittyen puhutaan paljon tänä päivänä tästä moniammatillisuudesta. Ja jotenkin mä itse mielen sen niin, että tietysti meiltä edellytetään uudenlaisia taitoja ja uutta osaamista ja joustavuutta tämän toimintaympäristön moninaisissa murroksissa, mutta miten sä näet tämän moniammatillisuuden käsitteen ja sen tulon tähän niin kuin kirjastokeskusteluun? No, mä suhtaudun siihen vähän ristiriitaisesti. Siis siinä mielessä positiivisesti, että sehän tavallaan niin kuin ajatellaan, että meiltä vaaditaan laajaa osaamista, niin kuin vaaditaankin. Jotta me pystytään tämä työ hyvin hoitaa, niin meidän täytyy aika paljon hallita kaiken näköistä asiaa maan ja taivaan välillä. Mutta sitten se, mistä mä en siinä niinkään tykkää, niin on sitten taas se puoli, että eikä mä sen nyt sanoisin, se vähentää sitä osaamisen tai siis olettaisin näin, että se vähentää sitä osaamisen syvyyttä. Jos yhden ihmisen täytyy osata kaikki mahdollinen asia, niin silloin eihän se voi olla niin kuin hallita kaikkea syvästi. Sillä on sellainen pintatietämys kaikesta. Ja kirjastotyössä mun mielestä niin kuitenkin vaaditaan myöskin sitä syvää osaamista, että mä mieluummin näkisin niin, että meillä on laajaa osaamista, mutta ei se kaiken tarvitse olla yhdessä ihmisessä, vaan meillä on erilaisia tehtäviä ja niiden hoitajia, jotka sitten hallitsevat niitä erinäköisiä vaativia tehtäviä, mitä nyt meillä on. Että voin ajatella, että mä pidän itseäni aika semmoisena monipuolisena ihmisenä niin kuin yksityiselämässä harrastuksissa, että mä osaan ommella ja neuloa vaatteita ja mä osaan tehdä ristipistoja ja mä osaan laatuttaa ja mä osaan hioa lattioita, mutta en mä ole missään niissä niin hyvä kuin alan varsinaiset ammattilaiset. Eli se ehkä kuvastaa niin kuin sitä vaatimustasoa, että harrastukseksi ei voi tehdä kaikkea muuta, mutta ei välttämättä ihan hyvin kaikkea.
Tosi mielenkiintoinen. Hyvä vastaus. Mitä sä kuvaisit tätä niin kuin kirjastolaisuuden tai kirjastolaisen syvää osaamista, että mitä siihen niin kuin tämän päivän maailmassa tai tämän päivän kirjastossa, niin jos sitä luonnehtisi vaikka kolmella niin kuin teemalla tai asialla, niin mitä sinne niin kuin syvään osaamiseen kuuluu tai mitä siihen liittyy? No, se mun mielestä nyt täytyy lähteä, tämä ajatus lähtee siitä, että minkälaisissa tehtävissä, koska todellakin tehtävähän on niin kirjastossa niin monenlaisia erilaisia, että mitään yhtä vastausta ei tähän pysty antamaan. Mutta että jos nyt ajatellaan näitä, jotka meillä sanotaan asiakaspalvelussa nyt tässä niin sanotusti perinteisissä kirjastotehtävissä, niin kyllä mä silloin näen, että se mitä siellä vaaditaan ennen kaikkea on laaja yleissivistys. Ja ollenkaan pahaksi ei ole myöskään kirjallisuuden ja kirjallisuuden historian tunteminen, koska sehän vaikuttaa sitten taas niihin asioihin, mihin keskustelussa ehkä päädymme myöhemmin, eli näihin kokoelmiin, koska kokoelmien muodostaminen ja hallinta ja aineiston hankinta voi olla vähän hankalaa, jos ei oikein osaa sijoittaa näitä uutta aineistoa minkäänlaiseen historialliseen kontekstiin. Että näin näkisin tämän. Kyllä. Ja varmasti juuri noin, kuten sanoit, niin tietysti kirjastojen muuttuvat tehtävät ja se, että välttämättä se kirjallisuuden niin kuin syvä osaaminen tietysti ei välttämättä riitä niin kuin kaikille, että tietysti meillä on muitakin sisältöjen osa-alueita. Ja niin, aivan, että justiin, että ja se juuri, että mun mielestä niin, tässä on niin kuin, no mä ehkä tämä kirjallisuus nyt mulle tulee takaisin sitä yleisessä. Yleisökirjallisuus, aikuisten palveluja vähän tässä mieleen, että kun juuri, niin kuin on joskus puhuttukin meilläkin töissä, että meillä ymmärretään ja osataan ajatella ilman muuta, että esimerkiksi lasten osastolla pitää olla lasten aineiston ja lasten kehityksen ja kaiken muun tuntevaa ammattitaitoa. Ja taas musiikkiosastolla pidetään luonnollisesti selvänä, että siellä on musiikin asiantuntijoita. Mutta että sitten se iso massa, mikä meillä on siellä niin sanotusti aikuisten osastolla hallittavissa, niin siihen ei sitten niin olekaan, että no tässä pitäisi tällä vaaditaan. Että tämä nyt ehkä se kirjallisuuden puolesta puhuminen. Aivan. Sen verran täytyy kirjallisuuspropaganda aina harrastaa näissä meidän koulutustilaisuuksissa. Tämä oli hyvä tämmöinen muistutus meille kaikille perusasioista. Vielä tästä kirjastotyön ehkä muutoksesta tai niin kuin kirjastotyön kovasta ytimestä, niin miten sä näet sitten ehkä tulevaisuutenkin katsoen, että minkälaista osaamista me tarvittaisiin kirjastoihin lisää? No sekin riippuu aika paljon mun mielestä, niin siitä, että juuri, että mitä tehtävää siellä kirjastossa on tekemässä. Ja siihen minun on oikeastaan vaikea vastata, että mitä siellä tarvittaisiin niin kuin yleisesti lisää. Ainoa, mitä mä voin ajatella niin omalta kohdaltani, että mitä olen itse aikanaan tässä ajatellut vuosien saatossa, että mitä minun olisi tarttunut osata enemmän, minkälaisia oppeja olisi täytynyt saada, niin olisi pitänyt lukea oikeustiedettä, että olisi myös hallinnut hankintalain ja tekijänoikeuslain ja sitten kaikki nämä tietosuojat ja muut näihin liittyvät kysymykset. Ne on niitä kysymyksiä, joihin kanssa joutunut kamppailemaan paljon. No sitten no, mulla kun oli nämä rakennushommat, niin sitten olisi tarvinnut hallita myöskin tämä rakennusasia ja arkkitehtuuri. Että kyllä näitä on, mutta että se riippuu ihan siitä, että mitä tekee, minkälaiset ne tehtävät on, että mitä voi ajatella, että mitä siinä pitäisi osata enemmän kuin ehkä osaa. Tämä oli hieno kuvaus ja kuten tuolla nähtiin osallistujilta, tuli sydämiä. Mä jotenkin itsekin olisin antanut tähän sydämiä. Se on valtava ja hieno tämä, kun sanoit, että kun tuli nämä rakennushommat, niin siinä on niin kuin tekemisen meininkiä myös siinä terminologiassa. Se on hienoa kutsua rakennushommia hommiksi. Mennään seuraavaan teemaan, joka liittyy nyt sitten kirjastoalan arvostukseen ja palkkaukseen. Ja katsotaanpa ainakin yksi
slaidi tuolta meidän leikekansioista. Tällainen uutinen. Mä en tiedä, onko mulla nyt lähdeviitteet kunnossa, mutta ajatellaan, että olemme 80-luvulla. Ja tuossa, jos katsomme, kohdistamme tuohon keskelle vaikka ensimmäisenä katseeni, niin täällä lukee, että kirjastoväki haluaa 900 markan korotuksen vauhtia lakolla. Ja täällä oli hieno kuvateksti, tuolla lukee pienellä, kuolemmeko yhtä köyhinä kuin Aleksis Kivi. Vitsailivat kirjasto amanuenssit pääkirjaston edessä. Ja sitten meillä on myös tässä toinen uutinen, taitaa olla vuodelta 2000, jossa on vähän ATK:takin jo mukana ja oikein kunnon Kottaraisen pönttöjä, kuvaputki, pömpeleitä. Siellä ollaan yhteisen asian äärellä otsikolla lisää rahaa ja heti. Mä en tiedä, löytyykö sitä tuolta näyttöpäätteestä, löytyykö ratkaisut sieltä tai noista kirjallisuudesta, mitä tuossa tutustutaan, mutta aika hyvä kuva. Sielläkin on Maarit muidenkin kirjastotyyppien kerran. Tämä oli muuten mahtava tämä leikekansio, kun siellä oli tosiaan mullekin monia tuttuja nimiä vilahteli ja jotenkin niin kuin todella sellaista niin kuin jotenkin kertomus siitä, että kirjastoala on ollut jo niin kuin aikanaan aika vahvasti verkottunut ja jotenkin tuntuu, että meillä on ollut lonkeroita niin kuin yli maakuntarajojen ja yli kuntarajojen ja sellaista yhteistyötä on tällä alalla totuttu tekemään, joka jotenkin tuntuu, että se vaan jatkuu ja kehittyy tästä entisestään. Mutta jos puhutaan tästä, Maarit, seuraavaksi kirjastoalan arvostuksesta ja palkkauksesta, niin aloitetaan tämmöisellä helpolla kysymyksellä, että miten kuvailisit kirjastoalan imagoa tai kuvaa, että minkälaisena meitä pidetään? Tähän nyt sanoisi sillä lailla. No mun mielestäni siis kirjastoalan imago on hyvä. Ja siis meitä arvostetaan, meistä pidetään ja meidän se yleinen mielikuva kirjastoista on positiivinen. Mutta toisaalta sitten ehkä siihen, jos sitä jotenkin ajattelee, että mitenkä sitä muuttaisi tai mitä toivoisi siinä muuttuvan, niin ehkä vähän voisimme olla vielä pikkusen vähän räväkämpiä ja vähän enemmän ulospäin suuntautuneita ja vähän, ehkä me ollaan vähän värittömiä. Ollaan vähän hiljaa. Miten tämä on sun mielestä niin kuin näkynyt, jos nyt puhutaan siitä, että voisimme olla, olemme ehkä vähemmän räväköitä, niin miten se on niin kuin näkynyt tai miten sitä räväkkyyttä voitaisiin lisätä? Tämä olikin vaikeampi kysymys. Olemalla räväkkä, sillä kai sitä lisät. Niin. Mutta sitten eihän se räväkkyys ole tietenkään se itseisarvo, vaan se, että me saadaan se, esimerkiksi nyt jos puhutaan kirjastoalan palkkauksesta, niin että se, että me saadaan se meidän viesti läpi, että ei vain sairaanhoitajat ja opettajat ole palkkakuopassa, vaan myöskin me ja ehkä vielä enemmänkin kuin joku muu, ei nyt halua vertailla, mutta että ihan ansiosta me ansaitusti voisimme nostaa tuoda esiin tätä ongelmaa. Että se tahtoo olla, että me hukutaan ja me unohdutaan sinne niiden muiden huonoa palkkaa valittavien häntäpäähän. Mm, totta. Tuolla chatissa tuli hyviä kommentteja ja tuossa Niina kirjoittaa, että Aamulehti tänään oli Luukkainen, Hiljainen on imago ajatuksella siinä kuvan kaappausta ja näin, mutta kerro Maarit jotakin sellaisia niin kuin esimerkkejä, jossa susta on ehkä työuran kuluessa tuntunut siltä, että sitä arvostusta tai imagoa on jollain tavalla rikastettu tai väritetty. Tuleeko sulle mieleen jotain sellaisia tapahtumia tai tapahtumaketjuja tai jotakin niin kuin konkreettisia esimerkkejä siitä, että
että missä paikoissa tai kohdissa tätä niin kuin arvostusta tai imagoa on pystytty jotenkin niin kuin muuttamaan? No siis mä en... Siis on, tulee vielä moniakin sellaisia tapahtumia, joissa ollaan niin kuin päästy esiin ja tuotu tätä meidän viestiä juuri esimerkiksi tästä huonosta palkkauksesta. Mutta kun jos nyt ajatellaan, mä niin kuin, tässä on mulla sellainen pieni nyt sellainen dilemma, että mistä mä nyt puhun. Että jos mä puhun kirjastoalan arvostuksesta, niin kun mun mielestä se arvostus ei ole sama kuin palkkaus. Että, koska meitähän arvostetaan kyllä. No ei me nyt olla siellä, jos listataan Suomen arvostetuimmat ammatin, niin ei me siellä kärkipäässä olla. Siellä on ne kirurgit ja lääkärit ja palomiehet on siellä. Ne, jotka on ihmisen hengelle ehdottomasti kai varmaan kaikkein tärkeimpiä, ne nousee näissä kyselyissä. Mutta että sitten taas, kyllähän me arvostuksessa on, että tämä on monia semmoisia ryhmiä, jotka saa taatusti paljon parempaa palkkaa kuin me. Että esimerkiksi katselin tässä viimeksi nyt justiin jotain tällaista selvitystä suomalaisten arvostamista ammateista, niin kyllä kirjastohoitajat ohitti esimerkiksi kirkkaasti pankinjohtajat ja toimialanjohtajat, jotka vaan taatusti saavat parempaa palkkaa kuin me. Eli että siis palkka ja arvostus ei ole sama asia. Tämä on, että, mutta että sitten, koska todellakin sitä arvostusta ja sen mä oon, niin kuin, en mä ole koskaan kokenut missään yhteydessä, että mun ammattiani kirjastonhoitajana tai kirjastotyöntekijänä ei arvostettaisi. Siis ainahan sitä tulee kiitosta. Kyllä teillä on hyvää palvelua ja kyllä te tämmöistäkin te teette ja voi että. Ja sitten, että se vaan paistatella sillä, että juu, kyllä hyviä me ollaan. Mutta että sitten se ei vaan valitettavasti näy siinä palkassa. Kyllä, tämä oli hyvä erottaa arvostus ja palkkaus, jotka eivät tietysti niin kuin kulje käsi kädessä. Jos me mennään tähän palkkauskysymykseen nyt ihan niin kuin yhtenä täsmäkysymyksenä, niin millaisia mahdollisuuksia sä näet siinä, että et me voitaisiin tai pystyttäisiin kohentamaan alan palkkausta? Nyt tulee syvä huokaus. Tämä on siis, tähän kysymykseen on ikävä vastata, että en vaan sen näe kauheasti, valitettavasti en näe hirveästi hyviä keinoja. Ja siis ennen kuin Suomessa muutetaan neuvottelujärjestelmä. Tällä hetkellä, niin kuin nyt päivittäin saamme nyt lehdistä lukea tästä asiasta, niin varsinkin nyt hoitajien työtaistelujen ja palkkataistelujen osalla, niin tähän on tullut hyvin selkeästi esiin. Eli että meillä järjestelmä on semmoinen, että täällä on niin kuin eri ammattialojen palkat betonoitu tiettyyn järjestykseen, tiettyyn suhteeseen. Ja että sitä pystyisi sieltä se pahnanpohjimmainen nousee vähän eteenpäin ja saamaan meille parempaa palkkaa, niin se tarkoittaa sitä, että joo, se onnistuu tänä vuonna, mutta seuraavana vuonna sitten kaikki muut alat toteaa, että kun noi sai nyt viime vuonna noin paljon, niin ei ne nyt voi saada enempää kuin me saatiin, meidän täytyy saada tänä vuonna. Ja sitten taas muutaman vuoden päästä tilanne on sama kuin, vaikka se olisikin hetkellisesti korjaantunut. Että tässä on samaa mieltä näiden hoitajajärjestöjen kanssa, että tämä koko systeemi pitäisi purkaa jotenkin. Lähteä niin kuin miettimään, miten sitä pystytään sitten oikeudenmukaisesti todellakin korjaamaan niitä palkkoja niin, että ne tehtävät ja siitä saatavat palkat ja tehtävän vaativuus vastaa toisiaan. Tätä jäämme nyt sitten odottamaan tulevaisuudessa, miten meidän käy ja miten meidän tapahtuu, mutta näitä viisaita sanoja varmasti on hyvä ottaa takataskuun. Hienoa. Mennään sitten seuraavaan aiheeseen, joka on nimeltään ja teemaltaan uusia kirjastoja ja kirjastojen uusimisia, ja puhutaan vähän näistä tilahankkeista, ja otetaanpa muutama leike kansion otos myös tästä aihepiiristä. Tämä oli valtavan hieno leikekansion artikkeli Tampereen uudesta pääkirjastosta. Tampereen uusi pääkirjasto on kuin
Metso-soitimella. Täällä on suuria odotuksia joustavuutta työn jakoon ja uusia toimintamuotoja jo vuonna 86, eli perinteitä on. Ja täälläkin oli hieno huomata tuttuja nimiä, Ritva Hokkaa ja Elonheimoa ja Leena Tomperia ja kumppaneita joukossa. Mahtavia sanankäänteitä on journalistiikassa aikanaan, varsinkin 80-luvulla harrastettu. Sitten 2012 vuonna Metsosta kirjoitettiinkin jo näin räväkästi tuolla tamperelaisessa, että Metson uusi pallotuoli maksoi 5800 euroa. Se on aina mielenkiintoista, mikä nousee otsikoksi, ja tässä tapauksessa se oli pallotuoli, jossa tietysti on kyllä loistava istua, ja kirjastoa ei missään nimessä pääse syyttämään halvoista piraattikopioista. Se on tärkeää pitää mielessä. Ja nämä on nyt vähän tämmöisiä pääkirjastopainotteisia nämä mun leikekuvat, mutta jotenkin ehkä mä oon itse kasvanut Metson kupolin loisteessa, niin se nyt sokaisi minut tämä valo, yleissivistyksen valo tällä kertaa. Metso paljasti uudet sulkansa vuonna 2017. Jotenkin mä havahduin ja heräsin myös tähän, että todellakin tästäkin remontista alkaa olemaan jo 4-5 vuotta. Ja tässä remontissa kirjasto sai muun muassa odotetun hiljaisen lukusalin ja virallisia avajaisia vietettiin marraskuussa ja puhuttiin muun muassa kasvojen pesusta. Tämäkin alkaa hienosti, ei torvisoittokuntaa, suuria puheita tai kahvitarjoilua. Metson pääkerroksessa sisäänkäynti avattiin yleisölle remontin jäljeltä kaikessa hiljaisuudessa. Silloin oli tällainen meininki aamulehden näkökulmasta. Ja 2016 puhuttiin myös tällaista, että Metsossa ei ikävöidä muumeja. Pääkirjasto uudistui läppärikansan ehdoilla. Kahviloissa työskentelylle on nyt aivan ilmainen vaihtoehto ja pohjakerroksessa näkyy lempeää vaaleutta. Siinä tosiaan metsokeskeisiä leikekuvia ja tosiaan kuten sanottua, niin Maaretilla on myös paljon tuntemusta ja tietämystä erilaisista lähikirjastojen hankkeista ja myös sitten täysin uusien kirjastojen suunnittelusta ja niin kuin rakennushommista, kuten itse sanoit. Kerro tähän alkuun, minkälaisia eroja on täysin uuden kirjaston suunnittelussa ja sitten vastaavasti niin kuin kirjaston remonteissa? Miten nämä kaksi eroaa toisistaan? No, tietysti ne eroavat ennen kaikkea rahallisesti. Uuden tekeminen on aina paljon kalliimpaa. No, Metso on nyt tietysti poikkeus. Se oli iso jo pelkkä remonttimaksu niin paljon enemmän kuin moni rakennettava pieni kirjasto olisi maksanutkaan, mutta että se on nyt täysin luku sinällään. No, kirjaston kannalta, en tiedä, onko siinä kauheasti eroa. Kyllä meidän täytyy kummassakin olla yhtä valppaana, että mitä tehdään ja mitä me halutaan, että tehdään. Mutta että ehkä uuden rakentamisessa on tavallaan enemmän vapautta, koska silloin lähdetään liikkeelle sieltä tyhjästä paperista sitten on vaiheessa, kun arkkitehti siis rupeaa sitä tekemään. Eli siinä pystyy jo siinä alkuvaiheessa kaikki kaavoituksen ja muun asettavat reunaehtoja huomioon ottaen, niin vaikuttaa ehkä vähän enemmän kuin sitten se, että kun tehdään remonttia, niin silloinhan meillä on yleensä olemassa olevat seinät, joiden puitteissa sitten toimitaan ja sitten mietitään, että mitä siellä tehdään ja kuinka siellä voidaan tehdä. Että se kai siellä se suurin ero ehkä on. Että mutta että molemmissa kirjaston täytyy olla yhtä valppaana ja näiden tekijöiden kanssa. Kyllä. Miten sä kuvailisit, että työskennellään, niin kun kirjaston ammattilaiset työskentelee yhteistyössä arkkitehdin tai sisustusarkkitehdin kanssa, niin miten arkkitehdeille sanoitetaan näitä kirjastojen uusia tehtäviä? Mä ainakin muistan sellaisia, että aina puhutaan näistä pistorasioista ja muokattavuudesta ja hyllyt pyörillä ja JNE, mutta millä tavalla näitä kirjastojen niin kuin moninaisia tehtäviä sanoitetaan arkkitehdeille?
Mä puhutun esteeksi tähän, kun sä sanoit, että uusina, että puhutaan niin kuin uusina asioina näistä hyllyistä pyörillä ja näin poispäin. Mä muistan silloin, kun aikoinaan opiskelin kirjastotiedettä, niin siellä oli sitten joku, teitin tämän joku kirjastorakentamisen opas, jossa puhuttiin, siis loppuun ajasta 1970-luvun loppuvuodesta, niin siellä puhuttiin siitä, että kuinka kirjastossa pitää olla muunneltavat hyllyt, että ei sekään ole mikään uusi asia. No joo, se miksi ei ole muunneltavia hyllyjä, siihen on monta syytä. Mutta sä kysyit, että mitenkä ne pitää niille arkkitehdeille puhua niin, tehtävistä. No siis, mun mielestäni oikeastaan vaan se, että kertoo mahdollisimman selkeästi ja hyvin varhaisessa vaiheessa. Se on, mä luulen, että se on kirjastolle ehkä se suurin vaikeus, että me ei niin kuin osa tunneta sitä rakentamisen sykliä ja tapaa, kuinka sillä toimitaan. Ja että sitten me havahdutaan aina vähän liian myöhään helposti siihen, että tässähän olisi ollutkin kiva, kun tässä olisi ollut ovi, tai että me haluttaisikin tähän nyt sitä eikä tätä. Ja silloin se on aina, kun se on suunnitelmissa viety tarpeeksi pitkälle, kustannukset on laskettu, niin sitten se vastaus on aina se, että no, kyllä tätä saatte, mutta tämä maksaa sitten teille euroa X. Ja silloin, koska jos se olisi silloin aivoissaan sanottu, niin silloin se olisi mennyt niihin kustannuksiin. Eli tämä on niin kuin se ongelma. Totta, että aikaisessa vaiheessa liikkeellä. Mutta että ainakin se, mitä mä olen nyt näissä eri, kaikissa eri hankkeissa ollut mukana, niin kyllä arkkitehdit myöskin kuuntelee, että mitä me halutaan ja mitä me toivotaan. Että ja he sitten vaan heidän ammattitaidostaan on kiinni se, että kuinka hyvin ne pystytään sitten niihin voi käytettävissä oleviin rahoihin ja raameihin asettaa nämä. Kyllä. Nyt voi olla tietysti vaikea vastata tähän seuraavaan, mutta kysynpä silti ja koitan vähän kepillä jäätä. Mikä on sun mielestä onnistunein tilamuutos tai hanke, jota olet saanut olla toteuttamassa? No kyllä, täytyy tämä Metso tässä nostaa, että vaikka niin kuin totesin, että jossain vaiheessa mä rupesin miettimään tätä työuraa, niin että silloin työurani alkuvaiheessa mä olin töissä melkein kaikissa, olikohan Terälahteen lukunottomassa kaikissa muissa meidän lähikirjastoissa tai silloisissa sivukirjastoissa. Ja nyt mulla on ollut se onne, että mä olen päässyt myöskin remonttihankkeessa tämä käymään kaikki läpi, että tämä on niin kuin ympyrä sulkeutunut siinä mielessä, mutta että Metso oli taas niin poikkeuksellinen, no tietysti käytettävissä olevien rahojen vuoksi. Se remontti kesti kaiken kaikkiaan varmaan siis ajanjakso oli pisempi, mutta remonttiaikaa nyt varmaan meni semmoinen 4 vuotta, siinä voi sanoa yhtäjaksoisesti, jos pistetään ne yhteen pötköön. Ja sitten juuri se, että mitä tämä Pietilän arkkitehtuurin kunnioittaminen ja säilyttäminen siinä aiheutti. Totta. Täällä nyt arvioidaan chatissa jo, että paljonko se remontti nyt sitten maksoi, ja mä en tiedä, olikohan nyt sitten 11 miljoonaa on täällä viimeisin veikkaus, miljoonat sinne tänne, muistatko tarkkaa summaa, mikä olikaan remontin nyt sitten? Se oli se kaikkea, kun se oli siis kolmessa vaiheessa, niin eiköhän tuo 11 miljoonaa taitaa olla se kolmen vuoden yhteen, ja sitten siihen päälle vielä tietysti sitten kirjaston omat kaluste- ja laitehankinnat. Kyllä. Tai tehdä 1 miljoonaa lisää. Vielä näistä tilasta ja kirjastojen uusimisesta tällainen kysymys. Mennään sitten seuraavaan aihepiiriin. Et jos ajattelet yleisesti kirjastojen tiloja tai uusien kirjastojen rakentamisia tai kirjastojen remontointeja, niin mitä asioita erityisesti pitäisi niin kuin tulevaisuudessa painottaa tai kehittää? Vai onko se ikään kuin näitä rakennushommia entiseen tapaan? No mitä nyt itse olen oppinut tässä vuosien saatossa pitää arvossa, niin on nyt se, mikä on nyt noussut viime vuosina, on tämä esteettömyys ja sen kaikenlaisen esteettömyyden huomioiminen, että siis todellakin, että kaikki meidän asiakkaat kokee, että kirjasto on heitä varten, että siellä ei ole sellaisia fyysisiä tai psyykkisiä esteitä, jotka estää sen kirjaston käytön. Ja jos nyt sitten jotain toivoa saisi, niin
Kyllä mä toivoisin sitä langatonta sähköä, koska se olisi se ainoa keino, että me saataisiin ne liikuteltavat hyllyt sinne. Koska jos me halutaan hyllyihin valot, niin silloin se täytyy jostain sen pistorasia olla. Ja jos se on lattiassa, niin se tarkoittaa sitä, että sitä hyllyä et voi liikuttaa. Ja jos se on katossa, niin sitten voitte vaan kuvitella, että minkälainen on semmoinen halli, jossa on pari, kolme, 40 hyllyä, joihin kaikkiin tulee sähköjohdot katosta, niin ei sekään oikein. Kyllä. Langatonta sähköä minä tässä toivon. Ja niitä pistorasioita. Koska niitä ei ole koskaan liikaa. Aivan. Tämä on sellainen, mikä on syöpynyt munkin tajuntaan ja mieleen. Mutta tässä tuli hyvin tämä esteettömyys ja toisaalta sitten muokattavuus ja saavutettavuus. Että ne tietysti on niitä varmasti, joita me kaivataan, plus langatonta sähköä ja pistorasioita. Ehkä jotain leijuvia pistorasioita. Joo, ja siis no tietysti se asia, mikä nyt on muutenkin on noussut, niin siis se asiakkaiden tämmöinen oleskelu- ja työskentelytilat, että kyllä tässä on samaa mieltä joidenkin muiden kanssa, että hyllyjä vähemmän. Vaikka minä kokoelmapäällikköllä tietysti puolustan kirjoja ja muuta aineistoa ja hyllyjä henkeen ja vereen, mutta siitä huolimatta, että sillä sopivassa suhteessa aineistoa ja sitä tilaa. Nyt jos täällä olisi ollut keltainen lehdistö paikalla, niin oltaisiin saatu breaking news otsikko tästä, että hyllyjä vähemmän. Kuulimmeko oikein? Mutta tämä oli hyvä pointti tähän saumaan. Mennään seuraavaan aihepiiriin sitten ja puhutaan joukkuepelaamisesta ja AY-johtamisesta. Nämä on nyt niputettu yhteen teemaan. Otetaanpas täältäkin muutama poiminta. Mitäs meiltä tuleekaan? Meillä tulee tällainen artikkeli, joka oli hieno juttu. Luin tämän itse asiassa tuolta leikekansiosta Martista. Hieno juttu yhteenveto lehdessä 2014 ja tässä ingressissä. Lainaus, haluan toimia niin, että jokainen jäsen ja jäsenyhdistys kokee olevansa tärkeä tässä yhteisössä. Sanoo vuoden 2015 alusta Akavan erityisalojen puheenjohtajana aloittava Maarit Helen. Ja hieno kuva ja hieno otsikko, joka mun mielestä kertoo oikeastaan niin paljon, että voimme mennä suoraan keskusteluun tämän lehtileikkeen myötä. Miten sä kuvailisit, sä oot monenlaisissa johtotehtävissä toiminut kirjastoalalla ja muissakin organisaatioissa, yhdistyksissä ja toiminnassa, niin miten sä kuvailisit omaa johtamistyyliä, että mitä sä oot niinku tavoitellut kautta linjan tai mitä sä oot pitänyt tärkeänä? No se oikeastaan voi sanoa, että se on pysynyt samana tämä ajatus, mikä mulla oli silloin, kun siirryin kokoelmapalveluihin ja sain sitten ensimmäisen kerran niin kuin isomman työyhteisön johdettavakseni tai henkilöiden, joiden esihenkilöksi silloin tuli valituksia. Mä silloin mietin, että mitä mä ajattelen esihenkilön roolista tai tehtävästä. Ja kyllä mulla on säilynyt se sama ajatus siitä, sitä en sano, että kuinka se on toipinut käytännössä, mutta se mitä on ollut tavoite, niin on ollut se, että mä olen nähnyt, että esihenkilön tehtävä on toimia alaisteensa työn helpottajana ja mahdollistajana. Että esihenkilön tehtävä on kantaa ne huolet ja murheet ja huolehtia siitä, että ne muut saa tehdä sitä, mitä heidät on valittu tekemään ja tai palkattu tekemään ilman turhia murheita ja siis työstä aiheutuvia murheita. Kaikkia murheita toki voi esihenkilökään maailmasta poistaa. Että helpottaa sitä työntekijöiden työtä mahdollisimman paljon. Tämä on ollut se, mitä mä olen toivonut, että olisin pystynyt toteuttamaan. Että tämä on se, mitä mä olen nähnyt, että esihenkilön tehtävä on palvelutehtävä ennen kaikkea. Että se on. Kyllä, kyllä. Mutta että sitten, niin. Jatka vaan. No ei, kun vaan jäin miettimään sitten, että mitenkä mä olen sitten, niin kuin, mitä mä olen pitänyt tärkeänä, siis muuten sitten siinä tehtävässä, niin ennen kaikkea sitä, että olen tasapuolinen, kohtelen kaikkia tasapuolisesti,
mutta myöskin sitten huolehtia siitä, että meillä on luottamukselliset välit, että se mitä mulle puhutaan luottamuksellisesti, niin se myöskin pysyy mulla, että ihmiset voi todellakin luottaa siihen esihenkilöönsä tai minuun tässä tapauksessa. Ja sitten toisaalta se, mitä myöskin mun mielestäni meidän työelämä tänä päivänä kaipaa, niin mitä olisin halunnut ja olen halunnut edistää, niin on se, että ei se vetää tuosta rentoutta. Niin kuin Väinö-Linna totesi, että tuntemattomaiset asialliset asiat hoidetaan ja muuten ollaan kuin Ellun kanat, että vähän sillä mentaliteetillä. Aamen. Tähän voi periaatteessa sanoa, siinähän tuli kaikki tärkeät ominaisuudet varmasti, mitä jokainen työntekijä toivoo. Näetkö tai koetko, että onko niin kuin henkilöstön tai työntekijöiden odotuksissa tässä niin kuin pitkällä perspektiivillä, jos katsot, niin kuin, onko tapahtunut muutoksia niissä odotuksissa, joita esihenkilöille niin kuin kohdistetaan, että onko semmoista jotenkin niin kuin tukea ja mahdollistamista kaivattu tietyissä ajoissa enemmän vai vähemmän, ja onko jotain muutoksia tapahtunut siinä, että mitä työntekijät odottaa esihenkilöltä? Mä en oikeastaan osaa ihan suoraan sanoa, että olisiko sitä tapahtunut muutoksia. Mä en ole kokenut kauheasti sillä, että koska no sehän on, että ihmiset ovat erilaisia, että hän riippuu tietysti siitä, että minkälaista se työyhteisö on, että minkälaisista henkilöistä se koostuu, että onko siellä paljon sellaisia, jotka tarvitsevat sitä tukea ja niin kuin tavallaan vähän sellaista päivittäistä tsemppausta, että teet näin tai noin, vai onko se sitten sellainen enemmänkin itseohjautuva työyhteisö, jossa niin kuin jokainen tietää sen oman roolinsa ja huolehtii siitä omasta tehtävästään. Eli, ja niin kuin olen sanonut tässä, että mä olen päässyt hirveän helpolla. Minulla on ollut todella ihana työyhteisö tämä kokoelmapalvelu. Ei minun ole tarttunut siellä paljon. Niin kuin mä sanoin, että ei minusta ehkä niistä ole kauheasti ollut hyötyä niille. Että ne on niin hyvin, ne hoitaa itse ovat tehtävänsä ja tietää ja tunteet. Että sellaisena henkisenä tukena vaan sitten yrittänyt olla. Mutta että noin niin kuin laajasti ottaen niin en osaa sanoa. Ehkä yleisestikin ottaen voi olla, että työntekijöiden tämmöinen oman työn ja tehtävien tuntemus ja se oman työn arvostus on noussut niin, että siitä semmoista ihan kädestä pitämistä ei tänä päivänä enää tarvita niin paljon kuin ehkä joskus aikaisempina. Aika kiehtova havainto, mietintä, pohdinta. Minkälaisia keinoja tai niin kuin ihan tapoja, toimintatapoja sä voisit nostaa siinä, että työntekijän jäsen kokee olevansa tärkeä, kuten tuossa lehtijutussa niin kuin mainitsit siinä lausahduksessa, siinä ingressissä, että minkälaisia konkreettisia asioita tai toimenpiteitä voi esihenkilö tehdä, jotta työntekijä kokee olevansa tärkeä? No se on varmaan sekä sanallista että sanatonta viestintää ja sitä, että osoittaa sitä arvostusta, että arvostaa sitä työtä, mitä ihmiset tekee, on kiinnostunut heistä, niin kyllä ja sitä kautta mä luulen, että sitä syntyy se tunne, että todellakin jokainen tavallaan tietää sen oman roolinsa ja sen tehtävänsä merkityksen sille kokonaisuudelle, että siitähän se lähtee, että jos et sä tiedä, että miksi sä täällä oot ja että mihinkä sun työpanostas tarvitaan, onko siitä kukaan kiinnostunut, niin ei sellainen ihminen varmaan ole kauhean kiinnostunut ja motivoitunut työntekijä, näin olettaisiin. Kyllä. Hienosti sanottu, tämä arvostuksen osoittaminen, se on sellainen, mikä täytyy varmaan itse nyt sitten tatuoida tuohon käteen seuraavaksi. Hienosti sanottu. Mennään sitten seuraavan aihepiiriin nyt tästä joukkuepelaamisesta. Ja se on nyt, kuulkaa, sellainen aihepiiri kuin kokoelmat. Ja käytetään tähän nyt hieman enemmän aikaa kokoelmiin, koska se on tietysti
Maaritin työuralla näkyvästi näyttäytynyt. Ja otetaanpa tästäkin nyt sitten muutama lehtileikepoiminta tuolta matkan varrelta. 2011 yhteenvedossa oli tällainen hyvin vaatimaton otsake kuin... Nyt ei näy sun leikkeesi. Eikö näy? Otetaanpa näytön jako vielä uudelleen. Katsotaanpa, oliko meillä jotain teknisiä ongelmia. Näkyykö Maarit nyt? Nyt näkyy. Loistavaa. Yhteenveto-lehdessä oli 2011 vuonna tämmöinen tosiaan vaatimaton otsikko, kun Maarit Helen vastuulla kirjaston kokoelma. Ja täällä jos katsotte tuohon lainaukseen, mikä on tuolla toisella sivulla, niin nykykirjastossa työskentelevälle vain kirjallisuuden tuntemus tai tiedonhakutaidot eivät riitä. Myös tekijänoikeus- ja hankintalainsäädännön tuntemus on melkeinpä yhtä tärkeää. 2011 pohdiskeli Maarit näin. Ja sitten tietysti meillä on ollut tämmöinen pelihanke menossa tässä Pirkanmaan ja Keski-Suomen kirjastoissa tänä vuonna. Ja ollaan tuossa pelihankkeessa muisteltu, mikä oli se maaginen hetki, kun konsolipelit tulivat kirjastoihin. Ja tästäkin löytyy vastaus tuolta Maaritin leikekansiosta, eli 2011 on tuota tamperelaisessa ollut tällainen artikkeli, kaikki konsolipelit lainattiin heti kirjastoista ja halusimme tarjota nuorille uutta aineistoa. Konsolipelejä on voinut lainata muutaman päivän ajan, nyt kaikki pelit näyttävät olevan lainassa. Ja pelien toivotaan houkuttelevan kirjastojen asiakkaiksi enemmän lapsia ja nuoria. Pelit on tarkoitettu kaiken ikäisille ja pelikonsoleita kirjastosta ei lainata, ei myöskään peleissä olevia oheistuotteita. Kirjastossa ei ole vielä pelikonsoleita, mutta niitä ollaan hankkimassa kirjastojen tietotoreille. Kerrotaan tässä jutussa. Oikein mielenkiintoinen ajankuva. Ja sitten tietysti on tämä fyysisen ja digin murros. Ja tässä on nyt sitten Aamulehdestä 2013 vuonna. Otsikkolehti, kirjaston käyttäjät innostuivat ulkomaisista digilehdistä. Pääkaupunkiseudulla on päässyt kirjastokortilla lukemaan jo 182 ulkomaista lehteä. Ja tässä sitten erityisesti tuosta Zinio-palvelusta käsittääkseni on nyt juttua. Ja sitten täällä on myös lautapelit. 2019 kirjasto huomioi lautapelien ystävät. Maarit ja Niina kirjoittanut Aamulehteen vastineen Markku Soikkelin kirjoitukselle. Se on muuten sellainen yleinen huomio, kun katsoo on niin kuin aika valtavasti on Maarit näitä lehtiartikkeleita, missä sun nimi mainitaan, ja valtavasti on niitä juttuja mun mielestä, miten niin kuin media on tietyllä tavalla kiinnostunut kirjastojen asioista, että aina me mietitään sitä, että sitä näkyvyyttä voisi olla, mutta jotenkin nyt jos katsoo sitä lehtileikekansiota, niin jotenkin tuntuu, että media on niin kuin hyvinkin ollut kiinnostunut kirjastojen asioista, hieman eri näkökulmista aina vaihdellen, mutta kuitenkin sitä kiinnostusta on ollut. Mennään tähän kokoelmakeskusteluaiheeseen seuraavaksi, ja meillä on pitkä apukysymysten lista kokoelmiin liittyen, mutta aloitetaan tästä niin kuin kokoelmatyön tai kokoelmien kehittämisen johtamisesta. Mitä sä näet tämmöisellä niin kuin pitkällä kokemuksella, että mikä kokoelmien kehittämisessä ja kokoelmatyön johtamisessa on tärkeää? Kai sinä, siis nyt yleensäkin, kyllä mä näen näitä kokoelmatyössä, on se sitten sen johtamista tai mitä tahansa siihen liittyvään. Se mitä tulee, eikö se sieltä kirjastolaista nyt tule tämä, että kirjastossa pitää olla monipuoliset ja laajalaiset kokoelmat. Ja se, että ei unohdeta myöskään, taas palaa sinne historiaan, että ei unohdeta sitä historiallista merkittävyyttä, sitä pitkää häntää, mikä meillä on. Eli ei eletä vain tämän päivän aineistolla ja sen tarjoamisella, vaan pidetään huoli, että meillä on sitä syvyyttä siinä kokoelmassa, laaja-alaisuutta.
Toki siinä pitää olla tietystikin ilman muuta myöskin sitä ajantasaisuutta ja huomioida ne asiakkaiden tarpeet. Ne asiakkaiden tarpeet vaan vaihtelee eri aikoina varmastikin jonain kautena. Jonain vuosikymmenenä tarvitaan ihan erilaista aineistoa tai kaivataan erilaista aineistoa kuin tänä päivänä, että siinä on se, mutta että sitten tavallaan siellä säilyttämällä sen historiaa siellä ja sen ne vanhojakin aineistoja, niin se turvataan se kysyntä. Aivan. Eli monipuolisuus, laaja-alaisuus, tämän tyyppiset asiat varmasti on tärkeitä. Millä tavalla sitten, nyt tietysti puhutaan paljon siitä, että meidän pitäisi huomioida myös niin kuin tietyllä tavalla tällaista asiakaslähtöisyyttä tai kuunnella asiakkaita enemmän kokoelmien muodostamisessa. Näetkö sä, että tässä on jonkinlaista niin kuin ristiriitaa siinä ammattitaidolla tehdyssä valintatyössä suhteessa siihen, että mitä asiakkaat odottavat, tai millä tavalla tämä niin kuin asiakaslähtöisyys ja asiantuntemus sovitetaan yhteen, vai onko siinä mitään yhteensovittamisen haastetta tai niin kuin ongelmaa? No en mä näe sitä varsinaisesti mitään ongelmaa, koska mä ajattelen asian sillä, että niin kuin meillä tehdään, me kuunnellaan asiakkaita, me otetaan asiakkailta vinkkejä vastaan, asiakkaiden hankintaehdotuksia, toiveita, toteutetaan niitä, mutta me kuitenkin mun mielestäni pitää säilyttää se, että meillä koulutettuna ja tästä koko kirjastotoiminnasta ja kokoelmasta vastaavina ihmisinä, niin meillä on se vastuu siitä, mitä me sitten toteutetaan, mitä niistä asiakkaiden pyynnöistä me täytetään ja kuinka me ne täytetään, että hankitaanko nyt vain joku muu vastaava teos vai juuri se teos, mitä asiakas toivoo, eli että tämä on mun mielestä, että mä en näe siinä sinällään mitään ristiriitaa. Joku nyt tuli mieleen joku asia, mitä mun piti tähän sanoa vielä lisäksi, mutta mitähän se nyt sitten olisi. No, ehkä se tulee myöhemmin. Tämä on se siinä vaiheessa, lamppu sitten. Miten jos ajattelet kokoelmien kehittymistä kirjastoissa yleisesti ottaen, esimerkiksi juuri tästä vaihtoehtoisuus, monipuolisuus tai yleissivistävyys, viihteellisyys näkökulmasta, niin millä tavalla kirjastojen kokoelmat on muuttunut, jos nyt ajatellaan vaikkapa sieltä 70-luvun lopulta niin kuin tähän päivään? Eli onko meillä erilaisia aspekteja niin kuin esimerkiksi tällä viihteellisyys, yleissivistävyys akselilla huomioitu, että miten yleisesti kuvaisit kokoelmien muutosta? No joo, tämä on tietysti, minulla on vähän hatarammat mielikuvat siitä urani alkuvaiheen kokoelmatyöstä, koska silloinhan minä en päässyt osallistumaan kokoelmatyöhön. Ei sinne otettu mukaan semmoisia, jotka nyt juuri olivat valmistuneet tai olivat sijaisina, niin kyllä se oli niiden kirjastonjohtajien, siis lähikirjastonjohtajien ja osastonjohtajien tehtävä valita se aineisto, mitä meille tuli. Eli siihen ei silloin päässyt vaikuttaa, niin en osaa sitä sillä analysoida. Mutta jos nyt muistunen yleinen mielikuva, mikä mulla on, niin on se, että kyllähän meidän kokoelmat on mennyt huomattavasti viihteellisempään suuntaan. Eli muistan edelleen niistä opiskeluajoilta, niin kun silloin keskusteltiin siitä, että kun juuri oli sitten, tai se oli tapahtunut ehkä siinä jokuisia vuosia aikaisemmin jo, että niin sanottu kioskikirjallisuutta voitiin ottaa kirjastoihin. No olihan meillä ilmesty vielä pitkälle varmaan 80-luvulle asti tämä arvosteleva kirjaluettelo, joka mukaan sitten kirjoja saatiin, tai katsottiin, että siellä oli ne kirjat, mitä kannatti kirjastoon hankkia, eli tällainen jonkinlainen ohjaus ja sensuuri toimi, mutta että todellakin nykyään niin paljon enemmän meillä on suhteessa sitä kevyttä kirjallisuutta varmastikin. Lainausluvuista päätellen, niin olemme tässäkin odottaneet asiakkaiden toiveita ja tarpeita. Kyllä. Kerropa tähän esimerkkejä jostakin teoksista, jotka on jouduttu jättämättä jätetty hankkimatta kirjaston kokoelmiin. Nouseeko sulla jotakin semmoisia niin kuin teoksia tästä ehkä tietyllä tavalla niin kuin
siitä rajaamisen niin kuin problematiikasta, että mitkä teokset ei yksinkertaisesti niin kuin sovellu kirjastoon tai mistä syystä ne on jätetty hankkimatta. Tässäkin on nyt taas sitten muistettava se, että meillä on niin erilaisia kirjastoja. Tampere on iso kirjasto ja meillä on hyvät rahat ollut, että me on pystytty niin kuin hankkiin oikeastaan laidasta laitaan. Myöskin sellaiset kirjat, jotka tietysti tiedetään, että pienet kirjastot niin joutuu karsiin jo pelkästään sen takia paljon enemmän, koska heillä ei ole sitä rahaa hankkia niitä kaikkia nimekkeitä, mikä ilmestyy. Mutta että mun mielestä niin meillä on ollut aika liberaali linja Tampereella, että me on ehkä hankittu sellaista kirjallisuutta, jota nyt voisi sanoa, että ei välttämättä olisi ollut ihan tarpeellistakaan. Mutta sitten me on, niin kuin on todettu aikaisemminkin, niin meillä niin pelattu näillä siis kappaleen määrillä. Että me on saatettu hankkia yksi kappale tai kaksi kappaletta, joka siinä meidän miljoonan kirjan kokoelmaan hukkuu kyllä, niin sieltä asiakkaan silmille pomppaa, jos ei hän just tiedä hakea sitä teosta. Kun sitten taas pienessä kokoelmassahan ne niin kuin korostuisivat täällä. Kyllä. Minkälaisia esimerkkejä tai muistoja sulla on erilaisista uusista aineistoleista, jotka on otettu kirjastoon vähän niin kuin uutena? Tuossa nyt esimerkki oli tästä konsolipeleistä ja ehkä lautapeleistä, niin sä oot varmaan niin kuin, jotenkin tuntuu, että nähnyt monenlaisia aineistolajeja. Kerro joku esimerkki jostakin uudesta aineistolajista, joka tuli kirjastoon tai otettiin kirjastoon lainattavaksi. No siis kun on pitkä ura, niin onhan sitä aineistoa. Oletetaan videot, DVD:t, Blu-rayt, CD-ROM-levyt, jotka jo on poistunut, mitä kaikkea, no CD-levyt, vinyylitkin meni ja sitten ne tuli taas uudestaan, C-kasetit, vähän tätä löytyy sitten todellakin ne pelit ja konsolipelit. Aineistoa on vaikka kuinka paljon, että sitä oikeastaan. No, sekin on mielestäni osoitus siitä, että kirjasto elää ajassa, että me halutaan tarjota asiakkaille. Ja niin kuin voisi rinnastaa siihen, että me on haluttu antaa mahdollistaa asiakkaille myöskin semmoisen aineiston, niin kuin nyt esimerkiksi ne konsolipelit, jotka oli kalliita ja on edelleen kalliita. Mutta että jos kaikilla ei ollut niitä ollut varaa hankkia itse, niin kirjastosta he ovat saaneet sen lainaksi ja käyttöönsä ja tutustuttavakseen. Pelattavakseen, niin ihan sama ajatushan meillä oli itse asiassa siinä pallotuolissa, joka hinta tuossa vilahti, jota tietysti voidaan pitää todellakin kalliina, mutta kun todettiin, että ei meillä ole takaa ihmisillä, ei kaikilla ole mahdollisuutta päästä kokeilemaan, miltä tuntuu istua Arnion aidossa kuuluisessa pallotuolissa, niin kirjasto haluaa antaa myöskin kalusteella tämän mahdollisuuden, että tämä on yksi ajatus. Tämä on niin hieno tämä ajatus, että myös kirjasto voi tutustuttaa asiakkaita myös tämmöisen niin kuin sisustusarkkitehtuurin merkkipaaluihin ja mahdollisuuden myös tällaiseen ainutlaatuiseen asiakaskokemukseen. Pakko kysyä nyt näistä, vähän kuin aina tai jotenkin viime aikoina vähemmän puhuttu. Aina, joskus aikaisemmin puhuttiin aina porakoneista. Ja esineistä, niin miten sä näet tämän esinelainauksen merkityksen kirjastoille? Mä mielenkiinnolla seuraan, mitä teillä tapahtuu tämän jälkeen. Nyt kun minä joka olen siellä tulppana ollut näiden kaikkien vempainten hankkimisen tiellä, niin poistun riveistä. Nyt saatte sitten hankkia tai olla hankkimatta. Mä en ole enää vastustamassa. Mä olen siis peräänkuluttanut aina siitä, että mun mielestäni kirjaston tehtävä lähtee sieltä kirjastolaista ja siellä puhutaan kulttuurin ja lukutaidon edistämisestä ja siitä tehtävästä ja mä näen ne niin tärkeinä, että mä käytän mieluummin, mä suosin kaikki aineistorahat käytettäväksi siihen sen sijaan, että me ruvetaan ongelmoimaan sitä, että minkä merkkeinen porakone me hommataan ja hommataanko me iskuporakone vai akullinen vai pistotulpallinen vai. Ja sitten jos me otetaan se porakone, niin pitäisikö meillä olla myöskin poravasara ja näin poispäin. Eli koska se tavaran paljous maailmassa on ääretön ja mun mielestäni sitä ei perusta, tai siis se
että se olisi kirjastossa, niin se on tietysti helppo ajatus, kun meillä on se lainausjärjestelmä. Mm. Mutta että kyllä sen lainausjärjestelmän voi huomata joku muukin. Eli, ja näillähän on vuokraamoita, josta näitä saa, ja on munkkalaista lainaustoimintaa. Että siksi mä en lähtisi todellakaan tälle kaupallisen alan kanssa kilpailemaan näistä asioista. Ja sitten täytyy muistaa myöskin se, että kirjasto on myöskin vastuussa siitä aineistosta, mitä me lainataan. Me ollaan niin iso organisaatio, että asiakkaiden pitää voida luottaa siihen, että jos he lainaa meiltä nyt sitten porakoneen, niin sen sähköjohto on kunnossa ja se ei siitä aiheuta hänelle mitään vaaraa, paitsi tietysti virheellisestä käyttämisestä. Mutta että tämäkin näkökulma, niin siksi olen näitä vastustanut, mutta että tiedän, että näitä monessa paikassa on ja saa olla, mutta katson, miten Tampereella käy tämän jälkeen. Niin tässä. Jännä. Nyt jäädä sitten, että miten meidän sitten käy, onko meillä enemmän makitoja, devaltteja vai hiltejä. Täällä on nyt sitten roskapihditkin nostettu chatissa, että siinä on kuuma peruna ja tämän vuoden ajan hitti. Eli kyllä kaikenlaista on myös esinelainauksen puolella näkyvissä. Me ollaan aika tuossa rientää eteenpäin, mutta kokoelmista vielä yksi kysymys liittyen tähän digimurrokseen. Niin, miten jos sun pitäisi vähän ennakoida, että mikä kirjastojen rooli aineiston tarjoajana tässä digimurroksen keskellä tulee nyt sitten olemaan tulevaisuudessa, niin, otetaan hieman nyt ajatuksia tähän tulevaisuuskeskusteluun jo tässä vaiheessa. Niin, mikä se meidän positio nyt sitten tulee olemaan, kun entistä enemmän esimerkiksi äänitetty musiikin tai kirjallisuuden kuluttaminen siirtyy digimuotoon? Joo, tämä on asia, jota olen paljon miettinyt ja minulla on vähän semmoinen siinä mielessä ikävä näkemys, että minusta tuntuu, että kirjasto on, nyt puhun koko kirjastokentästä, niin tavallaan hävinnyt tämän pelin jo. Eli nämä suoratoistopalvelut, nämä e-kirjapalvelut, ne on niin kuin lyönyt itseensä läpi. Eli meillä on aikamoinen työ, jos me halutaan niin kuin saada markkinat heiltä pois. Ja siinä valitettavasti on ongelmana sitten myöskin tämä aineiston toimittajien suhtautuminen kirjastoihin, joka on erittäin vastenhankoinen tai negatiivinen, kuinka tämä nyt sitten kauniisti ilmaisisikaan. Niin tämä on niin kuin se, mitä että mä näen, että yksittäinen kirjasto ei tälle asialle enää oikeastaan. Että meidän osalta peli on menetetty. Mielenkiintoinen mun mielestä nyt tämä valtakunnallinen e-kirjahanke, että pystytäänkö sitä kautta niin kuin sitten saamaan tilanteissa jotain muutosta, että ja sitä aineistoa meille myöskin sitten niin kuin kunnolla välitettäväksi. Toivottavasti niin käy. Näetkö, jos että tavallaan se asetelma on ehkä hieman niin kuin kielteinen kirjastojen kannalta tällä hetkellä, niin, missä ne kirjaston mahdollisuudet sitten on aineiston tarjoana, vai muuttuuko meidän toiminta sitten enemmän sinne kirjastolain tehtäviin numeroihin 4, 5, 6, muuttuu se vuoropuhelun edistämiseen ja oppimisen tukemiseen ja näihin muihin tehtäviin? Niin, tässä on monta vaihtoehtoa. Tietysti toivoisin, että kirjastolla säilyisi merkittävä rooli kaiken tämän lukemiskulttuurin, on se sitten digissä tai muussa, niin sen välittäjänä, mutta että pystytäänkö me siihen jatkossa, niin vähän huolestuneena tätä uskallan epäillä. Mitä sä muuta on kysynyt, niin unohdin. Me nyt tähän seuraavaksi tähän meidän tulevaisuuspohdintaan. Otan muutaman, itse asiassa pari kuvaa tuosta vielä. Otetaan tuolta meidän näytön jako päälle ja nyt varmaan näkyy. Niin, pohditaan hieman tässä lopuksi nyt vielä tätä kirjaston tulevaisuutta. Ja tässäkin on hieno artikkeli, kirjasto elää vahvasti nykyajassa, myös tuolta Maaritin leikekansioista Tammerkoski-lehdestä.
Täällä on mahtavia väliotsikkoja. Täälläkin ennen vanhaa Tammelassa innokkaat lukumiehet ja kirjasto on helppo tavoittaa ja monipuoliset palvelut ja tietotekniikka tuli ja jäi. Ja sitten tämä oli äärimmäisen mielenkiintoinen 2017 järjestetty keskustelu Suomi-areenassa otsikolla Koko kansan kirjasto, hyvää jatkoa vai hyvästi? Ja jotenkin vahvistui muuten semmoinen ajatus kanssa, kun katselin tätä leikekansiota, että tästä kirjaston tulevaisuudestakin me jotenkin niin kuin tykätään mun mielestä kirjastoilla keskustella ja puhua siitä kirjastojen tulevaisuudesta. Ja se mun mielestä osoittaa sitä muuntautumiskykyä ja jotenkin sitä, että me pystytään ennakoimaan asioita ja niin on aina tehty, että vahvistui ajatus tästä niin kuin tulevaisuuden ennakointitaidoista myös, kun Maaritin leikekansiota selailin, eli lukuisia keskusteluita on järjestetty kirjaston tulevaisuuteen liittyen. Mutta jos mun pitää yksi poiminta tai yksi kysymys jotenkin tähän tulevaisuuteen liittyen nyt tässä esittää, niin mikä on sun mielestä semmoinen keskeisin haaste, mitä kirjastojen pitää tulevaisuudessa ratkaista? No oikeastaan se, mikä tuossa nyt on tullut jo monen kertaan aikaisemminkin esille, että mitenkään me saadaan lukeminen, on se sitten painettua tai e-aineistoa, kirjallisuus ylipäätään, että miten me saadaan se säilyyn takaisin, pärjätään siinä taistelussa ihmisten vapaa-ajassa ja siitä, että se säilyy ihmisten harrastuksena, koska jos ei puhuta lukemisesta, niin ei meillä, tai siis jos ajatellaan, että ihmiset eivät lue, niin eipä silloin kirjastolla enää kauheasti tehtävää ole muuta kuin siinä kokoontumispaikkana. Ja kokoontumispaikkojakin on vielä muitakin olemassa, että sekin on kilpailtu kenttä. Kyllä. Täällä chatissa otetaan se tähän väliin, ennen kuin mennään kohti viimeistä vapaamuotoista osuutta. Taina kysyy täällä chatissa kysymys Martille, oletko ajatellut kirjastomuistelmien kirjoittamista? En koskaan. Tämä voi olla rehellinen suora vastaus. Se oli lyhyt ja ytimekäs vastaus, mutta jos joskus harkitset Maarit, niin ota yhteyttä, voin lähteä sun manageriksi, koska mä uskon, että tällä muistelmateoksella tai sarjalla on suuri kysyntä ja menekki, niin voidaan sopia joku semmoinen sopimus tästä aiheesta. Mennäänkö sitten ihan loppuun ja otetaan 10 kysymystä, joihin toivon mielellään yhden sanan vastauksia, mutta munkinlainen ytimekkyys sallitaan tässä yhteydessä. Ja teistähän suuri osa varmasti tuntee meidän tämän James Liptonin hostaaman Actors Studio-konseptin, jossa aina vieraille esitetään tietty kysymyssetti. Me vähän muokattiin tätä tämmöiseen niin kuin kirjastokontekstiin ja kirjastoihmiselle sopivaksi. Ja meillä on 10 kysymystä, joihin mä toivon nyt, että Maarit vastaa mahdollisimman rehellisesti ja ytimekkäästi ja avoimesti. Niin ensimmäisenä heti tällainen kysymys, kun mikä on sun supervoima? Ja mielellään yhdellä sanalla. Rauhallisuus. Loistavaa. Mä allekirjoitan tämän täysin. Mikä yksi sana kuvaa sun mielestä kirjastoa parhaiten? Tähän tulee valitettavasti 2. Asiakkaita varten. Erittäin, erittäin hieno vastaus. Kirjoitan sen ylös itselleni myös. Mikä yksi sana kirjastoista puhuttaessa herättää ärtymyksesi? Vähättely. Millä tavalla mä en tiedä, onko se pakko kysyä jatkokysymys, minkälainen vähättely? No siis oikeastaan se, että me itse vähätellään itseämme. Että me ei niin kuin anneta itse itsellemme sitä arvoa, mikä kirjastolle ja kirjastolaiselle kuuluu. Kyllä. Mitä muuta kuin omaa ammattiasi olisit halunnut kokeilla?
No mä nyt tulee taas pitempi vastaus. Ammatti on yksi, mutta mä vakavasti pyrin. Pääsin kolmivaiheiset pääsykokeet läpi. Pyrin ammattilentäjän peruskoulutukseen. Vau. Wow. missä ammatissa et olisi koskaan voinut kuvitella olevasi? Sairaanhoitaja tai opettaja. Okei, okay, se tuli niin kuin tykin suusta. Sitten mennään tämmöiseen niin kuin sisältöpuolen kysymyksiin, koska rakastamme tietysti suositteluita ja kirja, elokuva, musiikki, peli, vinkkejä. Niin, loppuun vielä vinkit Maritin suusta sisältöihin liittyen. Mikä levy jokaisen pitäisi kuunnella? No mä ensiksi vähän yleisesti sanon, että mä en kauhean mielelle anna mitään sellaisia suosituksia, mitä jokaisen pitäisi, koska itselläkin ne vaihtelee fiilikset päivästä toiseen ja se, mikä yhdelle on hyvä, niin ei toisella päivänä enää ollenkaan tullut hyvältä, mutta että no levynä, niin se oma voimabiisini on Whitney Houstonin One Moment in Time, siis, joka hän esitti 1988 olympialaisten avajaisissa, joka kuvaa sitä, kuinka toivoo, että onnistuisi ja pääsisi niihin omiin tavoitteisiinsa. Tämä kappale. Mahtavaa. Laitamme sen sovimaan kaikki tämän tilaisuuden jälkeen täysillä. Mikä kirja jokaisen, jos mä sanon, kannattaisi lukea? Se on ehkä parempi muoto. No, jos Suomen kirjallisuudesta perusteos Kalevala on jäänyt vähän heikolle osaamiselle ja tuntemukselle, niin sitten voin lämpimästi suositella Kristian Huitulan sarjakuva Kalevalaa nykysuomeksi. Mä olen Kalevalaa lukenut moneen kertaan opintojen ja historian vaiheissa, mutta tämä kirja vasta avasi mulle sen, että mistä siinä oikeastaan on se koko kertomus. Ja toisekseen siinä on myöskin hauskoja tämmöisiä viittauksia Suomen kuvataiteen klassikkoihin. Kyllä, täytyykin muistaa uudestaan tämä Huitulan Kalevala tuonne lukulistalle. Mikä elokuva jokaisen kannattaisi katsoa? Mä en juurikaan käy elokuvissa ja mä hyvin vähän katselen niitä muutenkin, että tähän mä en löytänyt vastausta. Ehkä yritin miettiä kilpailevaa teatterikappaletakin, mutta en mä keksinyt sitäkin. Hyvä, kelpuutamme tämän. Ja mitä peliä jokaisen kannattaisi pelata? Mä toivoisin, että mä saisin semmoisen pelikaverin, joka pelaisi mun kanssani Vipusta. Peli on meillä perintöpeli, se on sen ilmestynyt joskus 30-30-luvulla. Ja mä oon pelannut sitä niin paljon, että mä voitan sen aina, vaikka kenen kanssa sitä pelaisin. Mä toivoisin, että joskus voisin sillä lailla hävittää ihan oikein kunnollakin, eikä vaan tarvitsisi teeskennellä häviämään. Loistavia vastauksia, tosi hienoa. Ja viimeinen kysymys. Mistä Maarit haluaisit, että sinut muistetaan työntekijän? Että mä olin hyvä ja mukava työkaveri. Kiitos.